Moi ihmiset ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on siis Kinga Collection Update ja mä olin siis tällä viikolla saanut uusia Kinga-mangoja, niin mä esittelen ne tässä videolla. Eiköhän aloiteta. Ensimmäisenä mulla on Weed 35. Siinä. Ja tää takakansi on jotenkin kivan näköinen, kun tässä on Sakura, Weed Joe, Yukimura. Jotenkin niin söpö. Mä voin näyttää täältä jotain. Ehkä. Tässä ainakin nää taistelee niitä apinoita vastaan, tai sitä kenraalia vastaan. Ja Yukimura kuolee tässä. Se oli pieni juonipalistus. Mut juu, eiköhän mennä seuraavaan. Ja toi tosiaan Weed 35. Seuraavaksi on Orion 2. Tää on siis tällainen. Ja mä rakastan tätä kantta, kun tää on tämmönen niinku, miten jos sanoisin, tämmönen niinku galaksimainen. Jotenkin hieno. Ja siinä on joku, oliko siinä Akamen lapsenlapsi. Ja tässä on tää takakansi. Ja siinä on Akamen lapsenlapset. Ja tää on osa 2/30. Tuuli puhaltaa Iikasta. Ja mä voisin täältäkin näyttää jotkut kivat kuvat. Esimerkiksi, no, oottakaa. Tässä ainakin, siinä onkin Bella. Ensin sanon melkein, että Orion. Siinä on Orion. Sitten siinä on noi tyypit. Ja sitten tossa on toi joku vanhin toi, joka luulee hän niinku Orion erikiksi. Nyt juu, eiköhän mennä seuraavaan ja viimeiseen. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, on Last Wars 14. Tällainen. Siinä on Orion ja Sirius ja Monsoon. Ja siinä on Akame. Ja tässä tää takakansi, jossa on noi veljekset. Mut Bellaa tässä ei näy, joka aika surullista, mut ei se mitään. Voisin täältäkin näyttää jotkut kuvat tai jotain vähän, että miltä näyttää. Tässä on ainakin hahmo, ei ollutkaan vielä. Ottakaas. Tässä onkin hahmoesittely. Sitten täällä on kaikki nämä koirat ja nää. Ja Sirius yrittää Shionin kanssa taas puhua Monsonille. Ja sitten tuolla, oottakaas, voin näyttää ihan itun. Sitten mä nyt spoilaan sen verran, että Kiina antaa Kyoshirolle luvan vähän rankaista Orionia, kun Orion on vähän tällainen paha suustaan. Ja siitä niin tulee tämmönen tappelu. Siinä. Ja niin. Mutta juu. Tämmöset nää tosiaan on. Ja mä oon lukenut nää kaikki paitsi, että Orion on vähän vielä keskeyttänyt tässä jossain puolessa välissä. Mutta juu. Tuli vielä pienen sanoa se, että mä alan kuvaamaan tänne vähän useammin pitkiä videoita, kun on ollut vähän tallennustila vähissä. Mutta nyt mulla on paljon enemmän tallennustilaa, niin nyt pystyn kuvaamaan teille näitä pitkiä videoita enemmän. Mutta juu. Nähdään ensi videossa. Moikka!